No niin, nyt käy. Terve ja heipä hei. Mä olen Niksi, Ismo, ja tänään mä näytän teille, kuinka puhjenneesta sisäkumista paikallistetaan reikä. Tässä mulla on ihan tavallinen ämpäri, jossa on 10 litraa vettä. Sen veden ei kannata olla liian kylmää, ettei käsi palellu. Toisaalta taas ei liian kuumaa, ettei se pala. Siis käsi. Ja tässä on sisäkumi ja... Nyt me upotetaan tää sisäkumi tänne ämpäriin, pyöritellään sitä ja puristellaan niin, että reikä löytyy ja ilmakuplat alkavat tulla veden pintaan. Mitä ihmettä tätä oikein puhutte? Tää peräkamarin poikien musavideo vai? Älä nyt siinä höpötä, meillä on tässä tärkeät jutut menossa. Mullakin olisi alkamassa yksi kellarin siivu. Sä sait siitä just vapautuksen. Hei, terve. Aivan, teette sitten oikein jotain taidetta tässä. Älä nyt lonksuta niitä leukojas, vaan häivy. Otetaanko uudestaan? Miksi Ismo osa 1, Otto 2?